Moi! Kurkkaillaan tässä vähän kynsilakkojen tilannetta. Ja täällä vähän hämärää, kun tää on täällä huoneen nurkkauksessa, eikä valo oikein yllä tänne asti. Ja täältä näyttää tällä hetkellä kahden Helmerin päällä olevat China Glazein kynsilakkatelineet. Ja tosiaankin näitä on jo pari kertaa minulta kysytty, mistä on nämä hankkinut, mutta toinen on ostettu huuto.netistä. Ja silloin myyjänä oli Mimax-verkkokauppa. Ja jossain vaiheessa heillä myytiin ihan siellä verkkokaupassakin näitä, mutta nyt en ole kurkkinut, että vieläköhän näitä löytyy. Ja mistäköhän ton toisen? Sekin on ostettu jostain suomalaista verkkokaupasta. En muista mistä. Ja sitten säilytysratkaisuna vielä yhä toimii kaksi Ikean Helmer-lipastoa. Tämä on harmaa sävyissä ja laatikoita molemmissa on siis 6, eli yhteensä 12. Ja nyt näytän pikaisesti, että miltä nämä laatikot näyttää. Ja tuossa pari viikkoa sitten kävin vähän läpi näitä kynsilakkoja ja vaihdoin vähän järjestystä, kun oli jollain merkillä vähän tilanpuutetta laatikossa. Niin. Piti vähän sitten vaihdella. Mutta kurkataan ensin se tyylisin osuus. Eli alus- ja päällyslakat, erikoislakat ja öljyt. Ja ne löytyy täältä. Niitä on ihan kiitettävästi. Täällä on myös nuo Opin Color Paintsit. Ne on valkokorkkiset tuossa. Ja tässä etualalla on aluslakkoja, päällyslakkoja. Sen tuolla on pikakuivattavia ja niin edelleen. Sitten tästä löytyy opit eturivistä. Saankohan tuon valon tuohon? Noin. Ja täällä on opit ja sitten tuolla takana Nicole by Opit. Niitä on 5 kappaletta. Ja sitten täältä löytyy etualalta Models Ownit, Sinful Colorsit ja ihan takana Orlyt. Niitä on 3 riviä. Ja tuossa on pari koristelulakkaa Essentialta ja Color Clubilta. Sitten näissä laatikossa on muuta selää. Täältä löytyy jouluksi tulevaan joulukalenteriin palkinnot. Ja sitten täällä on tämmöistä sekalaista. Täällä on muistaakseni myytävät. Säilytän niitä täällä. Sitten toisesta löytyy täältä ihan ylhäältä KBS Shimmerin kynsilakat sekä Starrilit. Eli tästä. Ja täällä on yksinäinen tämmöinen Barones X kynsilakka. Yritän saada tuota valoa vähän keskemmälle, noin. Sitten täältä löytyy Happy Handsia. Sitten Girly Bitsia, Foxy Pawsia, Colors by Laroveta. Ja tämä oli se lakkamerkki, jonka nimeä en nyt taas muista. Sitten on Dolly's Policea täällä ihan etualalla. Sitten seuraavasta löytyy Glam Policea. Ne on tuolla valkokorkkiset ihan takana. Sitten Picture Polishit, Nufut, ILNP, eli I Love Nail Polish. Sen tässä on Dance Legendit. Tuolla on myös Bow, joka on samaa sarjaa, mutta eri nimellä. Kolmanneksi ylin laatikko, tai kolmanneksi alin. Täältä on kaikki Essenset. Sitten löytyy vähän tämmöisiä
lakkoja, joita vaan on muutama kappale, tai niitä ei kehtaa niin kuin erikseen mitenkään laittaa. Täällä on esimerkiksi Make Up Storea, Sallu Hansenia, Yveisroheria, Lumenea, Milania, Catricea, Dermosilia. Sitten on yksittäisiä indie-lakkoja, kuten Polish Me Silly ja Polish It For Days, Nile Butter Boldness, Deborah Lipman ja The Body Shop. Wettenwaldia, Oriflame täällä ihan etualalla. Ja viimeisessä laatikossa on takana Essiet. Ja sitten tämä rivistö on Avonia. Ja sitten täältä löytyy Color Clubit. Ja siinäpä ne olikin. Lakkoja on tällä hetkellä yhteensä yli 300, mutta alle 400 kappaletta. Plus nuo myytävät, niitä en ole laskenut tähän kokonaissummaan. Mutta kyllä niitä ihan muutama löytyy. Tällä kertaa tämmönen random päivitys. Mukavaa päivänjatkoa tai iltaa.